Eli mä käyn läpi meidän tutkimustuloksia, jotka liittyy siihen, että miten suunnittelua voisi kehittää jatkossa. Tämä PILI 2030, missä tätä työtä on tehty, on tämmöinen 21 yrityksen ryhmä. Tässä on myöskin Trimble mukana. Ja visiotutkija edistää rakentamisen parempaa tulevaisuutta. Meillä on 5 teemaa: luotettavuus, käyttäjäystävällisyys, kestävä kehitys, tuottavuus ja innostavuus. Ja yritetään tehdä Suomen rakennusalasta maailman luotetuinta. Ja tähän on olennaisena osana alusta lähtien liittynyt suunnittelun kehittäminen, vaikka aika paljon on tehty myös työmaahan liittyen. Eli jo vuonna 2016, kun tätä pistettiin pystyyn tätä ryhmää, niin mikä mietittiin, että mistä pitäisi aloittaa, niin ensimmäinen asia on, että miten saataisiin urakoitsijoiden ja suunnittelijoiden yhteistyötä kehitettyä. Urakoitsijat valittiin aina, että suunnittelijat on myöhässä aikataulusta, joten toteutuskelpoisia suunnitelmia, ja suunnittelijat koki, että me tehdään just sitä, mitä me on tilaa, ja tilaajat on ihan tyytyväisiä olla. Tämmöisiä ristiriitoja ollaan sitten aloitettu ja yritetty ymmärtää, että millä tavalla suunnittelija ajattelee, ja mitä urakoitsija toivoo, ja minkä takia ne ei täsmää. Urakoitsijan tarve ja suunnittelijan tuotos, vaikka kaikki tekee sopimuksensa mukaan ihan oikeita asioita ja täyttää sopimuksen ihan hyvin. Me ollaan erilaisia asioita tutkittu tässä vuosien varrella. Aloitettiin Lean-suunnitteluohjauksesta, eli käytiin ympäri maailmaa läpi, että minkälaisia suunnitteluohjauksen keinoja ja yhteistyön parantamisen keinoja on maailmalla kehitetty. Sitten katsottiin, että minkälaista hukkaa liittyy suunnitteluun. Pohdittiin eräkokoja suunnitteluprosessissa, että miten saadaan suunnittelua tehostettua, jos siirrytään siihen, että tulee valtava määrä suunnitelmia, jotka lävätetään urakoitsijalle siihen, että aletaan menemään enemmän just in time, pieniä palasia kerrallaan, jolloin saadaan jatkuvaa palautetta. Pohdittiin, miten tahtituotanto vaikuttaa suunnitteluprosessiin, miten suunnittelusta saataisiin parempaa tilannekuvaa, että missä vaiheessa suunnittelu on menossa, miten tietomalleja voisi analysoida, ja nyt lopuksi jo sitten viime vuonna kehitetty tästä suunnitteluprosessi 2.0, että millä tavalla suunnittelu pitäisi jatkossa toimia, ja siihen mulle toi eniten tällä kertaa asioita. Tässä nyt on 5 tämmöistä avainasiaa, joita mä käyn läpi. Ensimmäistä on tämmöistä suunnittelun alustat ja suunnittelustandardointi, josta varmaan aika paljonkin eri puolilla puhuttu, mutta Suomessa ollaan vielä aika alkutekijöissä tässä. Meillä on betonielementteihin kohtuullisesti standardit, mutta sitten aika paljon tehdään hankekohtaisesti. Kansainvälisesti on päästy aika monesti pidemmän. Sitten on suunnittelun tilannekuva, eli miten saadaan kaikille tieto siitä, että mitä suunnittelussa sillä hetkellä tapahtuu ja kuka tekee mitäkin ja kuinka kauan kestää, että saadaan asioita valmiiksi. Tekoälyn hyödyntäminen tietysti on olennainen teema. Sitten on uutena suhteen asentajalähtöinen suunnittelu, eli millä tavalla saadaan sille suunnitelman loppukäyttäjälle, eli sille, joka oikeasti asentaa niitä elementtejä tai esivalmistaa tehtaalta, niin mahdollisimman hyvät ja visuaaliset suunnitelmat. Ja lopuksi on sitten, että millä tavalla suunnitteluprosessien kokonaisuutta pitäisi uudistaa, että minkälaisia sopimuksia pitäisi tehdä, mitä tilaajat pitäisi tilata suunnittelijoita, minkälaisia lisää palveluita pitäisi tarjota, että saadaan asioita vietyä eteenpäin. Ensimmäisenä suunnittelualustat. Pride & Boots tuolta Englannista aika pitkällä tässä, ja Jenkeissäkin on monta firmaa, jotka kehittää näitä alustoja. Eli ajatus on se, että rakennetaan erityyppisille rakennuksille osa kirjastoja, joilla on standardoidut rajapinnat, se sieltä suunnitellaan joka hankkeessa kaikki uudestaan. Suomessa betonielementeillä on tämä teräsliitoksilla, mutta tämä tarkoittaa siis sitä, että siellä on kaikki talotekniikka ja muut mietitty valmiiksi, että miten ne liittyy rakenneratkaisuihin ja joka tyyppiselle hankkeelle erilaisia alustoja. Tuo Pride & Wood on kehittänyt julkisille tilaajille näitä alustoja, ja hän näkyy siitä, että se riippuu jännevälistä ja tuosta korkeudesta rungon osalta, että minkälaisia asioita voi standardoida. Eli joku urheiluhalli ja varaston pystyy tekemään samalla alustalla, mutta se ei sitten sovi tuollaiseen niin pienempään tuotantoon. Ja sitten toinen tapa, millä näitä alustoja voidaan
jaotella on, että kuinka paljon toistuvuutta ja kuinka paljon monimutkaisuutta. Ja he kehittää näitä tilauksista julkiselle tilaa, että siellä on yliopistoalustaa ja koulualustaa ja sairaala-alustaa. Ja sieltä saadaan kuitenkin niistä lekopalikoista, mitä sinne määritellään, niin saadaan tehtyä uniikkeja sairaaloita. Mutta ei tarvitse joka hankkeessa jokaista detaljia miettiä uudestaan, vaan on standardoitu sille alalle. Ja se ei toimi pelkästään rakennussuunnittelussa, vaan tosiaan on mietitty, että miten rakennussuunnitelma ja arkkitehtisuunnitelma standardoidaan niiden rajapinnat ja miten talotekniikka rajapinnat rakennetekniikkaa standardoidaan. Tämä on päästy sitten parempaan esivalmistusasteeseen. Eli on rajallinen määrä osia ja detaljeita, standardoidut rajapinnat, niin silloin pystytään esivalmistamaan enemmän. Suomessa tietysti nämä pientalovalmistajat, kastellitalot ja muut, niin heillähän tietysti on tämmöinen alustalotiikka. Ja sitten tämä konkurssimmeinen puukerrostalo, tuolla Lindbergsin Ruotsissa kehittyvä puukerrostalostandardia. Project Frogost Jenkeissä, joka on lähtenyt kehittämään yksityisille sarjarakentajille alustoja. Eli sieltä on löytynyt McDonaldsille alustoja, pankkiketjuille alustaa. Pride & Wood on rakentanut julkisille rakentamisen näitä alustoja. Green Buildingilla on oma betonin perustuva lisensioitava alusta, jota voi käyttää missä kuin päin tahansa maailmaa. Suomessa näitä esiteltiin ja tuotiin Pride & Woodsia ja muita käymään tänne ja tarjoutu, että he voitaisiin pois Suomeen tämmöisiä alustoja kehittää, niin kukaan ei oikein kiinnostunut. Eli kaikki ilmeisesti mä sen tulkitsin niin, että jokainen ajattelee, että me kehittää itse tämmöinen alusta. Ja sitten aletaan tekemään sillä huippubisnestä. Nyt on kulunut siitä se 7 vuotta, eikä vielä yhtään alusta ole vielä näkynyt. Nyt voitaisiin miettiä uudestaan, että olisiko syytä lähteä viemään tätä asiaa kansallisesti eteenpäin. Mutta nämä ovat olennaisia siinä mielessä, että esimerkiksi tuo Project Frogin lähestymistapa on se, että siinä vaiheessa, kun miettii jo sen alustan, niin ne ottaa yhteyttä tehtaisiin, että meiltä on tulossa tämmöinen alusta, joka halutaan tehdas esivalmistaa näitä juttuja standardoilla tavalla. Löytyy tätä kapasiteettia. Ja mitä pitää muuttaa, että pystytään esivalmistamaan näitä. Ja sen jälkeen, kun kaikki käyttää samoja osia ja standardeja, niin esivalmistus onnistuu. Ja ei tosiaan tarvitse lukittua yhteen toimijaan, vaan niitä voidaan samalla tavalla kuin nykyään elementtejä voidaan tilata useita tehtaita. Koska siellä on standardi käytössä, niin kaikkia muita esivalmisteita pystytään tekemään samalla tavalla. Eli tämä on semmoinen asia, jota pitäisi jatkoa kehittää. Toinen, jota on aika paljon pätkäytynyt, tämä suunnittelutilannekuva. Eli missä vaiheessa suunnittelu on menossa? Meillähän koko ajan tallennetaan projektipankkiin erilaisia tietomalleja. Pankassa hankkeessa ne tallennetaan joka päivä tai joka viikko. Ja sieltähän periaatteessa käsipelillä pystyy selvittämään, että mitä suunnittelua tehdään. Sitten meillä on näitä tehtävänhallintajärjestelmiä, on lastenlannereita ja scrumia. Ja aika paljon alkaa olla erilaisia, jossa rakennussuunnittelukin joutuu pilkkoamaan pienempään kuin 4 tunnin tehtäviä. Ja sieltä, jos kaikki vaan muistetaan kuitata, niin voidaan tarkastaa, että mitä tehtäviä on käynnissä ja mitä on tulossa. Mutta tämmöisiä yhdistelmiä ei vielä juuri ole. Että kun meillä on tehtävätieto, jossa tehtävähallintajärjestelmässä sitten tietomallia, niin sillä puuttuu edes tekoäly sieltä välistä, että analysoi sieltä tietomallista, niin että minkälaisia asioita sinne on lisätty, jolloin pystytään vertaamaan sitä siihen, mitä meillä tehtävähallintajärjestelmissä on. Tilannekuva jaetaan nykypäivänä aika paljon tuolla pöytäkirjoissa ja kokouksissa, jossa jokainen antaa suunnitteluvaiheen ilmoituksia ja kertoo, mitä ollaan tekemässä ja sitten vähän yhteensovitetaan. Mutta sen suunnittelu, mä olen niitä urakkariidossa aika paljon niitä dokumentteja lukenut, eli jälkikäteen tavallaan yrittänyt rakentaa sitä tilannekuvaa, niin on se aika haastavaa niistä suunnitteluvaiheen ilmoituksista selvittää jälkikäteen, että missä vaiheessa suunnittelu missäkin vaiheessa oli, että tässä oli tekee. Tähän on nyt mietitty, että voitaisiko tehdä jotain tietomallista automaattisesti laskea jotain asioita. Me tehtiinkin tämmöisiä pilotteja, missä
rakennettiin semmoinen softa, joka laskee esimerkiksi, että kuinka paljon elementtejä liikkuu, tuolla näkyy liikkuvien elementtien osuus, kuinka paljon elementtejä on poistettu, lisätty ja niin edelleen. Täältä näkyy esimerkiksi tämä kaksihuippuinen talotekniikka suunnittelu. Se suunnitellaan alkuhankintaa varten tosi tarkalle tasolle, sitten suunnitellaan uudestaan tuolla loppuvaiheessa, sitten kun kaikki pohjat on valmiin. Tällaisia asioita varmaan, että automaattisesti lähdetään analysoimaan sitä sisältöä ja katsotaan, että ketkä on lisäämässä elementtejä, ketkä on hienosäätäjä sijaintia, kuka lisää detaljia elementteihin, niin sieltä voisi varmasti automaattisesti aika paljon päätellä siitä, että missä vaiheessa suunnittelu on menossa ja verrata sitten noihin tehtävätietoihin ja tuottaa sieltä tilannekuvasta, että se urakoitsija hahmottaa, että se ei koko ajan ihmettele, että miksi suunnitelmat on myöhässä, vaan ymmärtää, että mikä prosessi siellä on suunnittelupuolella käytössä. Tätä pitäisi jatkaa ja meillä on tähän muutamia tutkijoita, jotka tietomallia analysoi ja yrittää katsoa myös sisällöllisesti, että minkälaisia juttuja sinne tulee. Ja sitten jos sitä yhdistetään tuon suunnittelun aikatauluun, niin voidaan varmaan päästä jo kohtuun pitkään. Sitten meillä on tekoäly tietysti sitä, taitaa olla toinen sessio, just kilpailija tämän kanssa. Karoliina esittelee tekoälyä rakennesuunnittelussa. Tässä on aika paljon muitakin kiinnostavia tekoälyyn liittyviä asioita, mitä voitaisiin tehdä. Ei pelkästään suunnittelun automatisointia, mutta tuo tilannekuvan muodostaminen, sitä nyt tutkitaan. Meillä on kavereita, jotka laittaa chat-GPT:tä lukemaan suunnittelupöytäkirjoja ja puistioita ja vertailemaan sitä aikatauluun ja katsotaan, että mihin nuo kielimallit taipuu tuossa tilannekuvan muodostamisessa. Sitten meillä on toinen diplomityöntekijä, joka miettii suunnitteluohjausta, millä tavalla voidaan tehostaa suunnitteluohjausta ja vähentää sitä manuaalista työtä, joka liittyy esimerkiksi dokumenttien hallintaan. Eli näillä kaikilla kielimalleilla ja muilla on varmasti myöskin suunnittelua tehostava vaikutus, jossa voidaan analysoida sieltä ja ymmärtää, että mitä muut suunnittelijat on tekemässä. Ja sitten tietysti näitä vaihtoehtojen ehdotussysteemeitä on tulossa, joka on askel eteenpäin parallisesta suunnittelusta, joka on varmaan aika monelle jo tuttua. Ilman parallisesta suunnittelua näitä hienompia arkkitehtien viritelmiä tietysti saisi edes toimimaan ja rakennettua. Tätä on käytetty aika paljon. Nämä ehdotusjärjestelmät on sitten uusi tekoälylaji, jossa ehdotetaan suunnittelijoille hyviä ratkaisuja. Kuinka monella on käytössä joku ehdotusjärjestelmä? Niitä on arkkitehtisuunnittelussa aika paljon, mä en tiedä rakennesuunnittelussa, että onko vielä markkinoilla. Semmoisia löytyy netistä pilvin pimeä, että se joku kiinnollinen arkkitehti painaa nappia ja sitten se näyttää 300 eri vaihtoehtoa ja sitten sieltä klikkaa, että tuo on hyvä, lähdetään kehittämään tuosta. Ja sitten aletaan seuraavassa screenissä uusia parametreja ja sitten kehitetään sitä eteenpäin. Ja päästään tavallaan ideoinnissa eteenpäin. Kohtuu helpolla. Suunnittelu pitäisi saada asentoja lähtöiseksi. Me ollaan talotekniikkaan liittyen tehty aika paljon tätä juttua, että on muutama rakennesuunnitteluun liittyvä asentoja lähtöön suunnittelu esimerkki myös, erityisesti tuonne paikallavalon puolelle. Eli ollaan tutkittu sitä, että miksi asennetaan eri tavalla kuin suunniteltu. No tietysti, eli vaikka tehtäisiin törmäystarkastelu, meillä on alkuun se miljoona törmäystä, sitten pikkuhiljaa hirveänä nyhräämisellä saadaan törmäykset mallista pois ja silti näin risteilee siellä työmaailman elementit. Onko tuttua? Joo. Eli kaikkia, mikä asennetaan, ei suunnitella. Meillä on hirveän paljon sellaisia pikkunimpeleitä, jotka vie kuitenkin tilaa, mitä ei löydy sieltä mallista. Ja sitten törmäystarkastelu on tietysti toleransseja huomioon, että siellä on kaiken maailman taipumaa ja
elementtitehtaalla tulee plus miinus 2 senttiä elementti, ja sitten siinä on vielä asennustoleranssi päällä plus miinus 2 senttiä. Ja sen jälkeen käytetään hirveästi tunteja siihen, että otetaan millimetrin törmäyksiä pois, vaikka se on senttipeli ja se elementin asennus. Eli satsataan jonkun verran väärään paikkaan tunteja. Eli sen sijaan, että meidän millitasolle siinä törmäysten ratkaisussa pitäisi varmistaa, että meillä on kaikki tilaa vievät elementit siellä mallissa ja tarkkuustasoa kasvatetaan. Ja sitten pitää miettiä myös asennettavuutta, että jos asentaja keksii helpomman tavan, niin se tekee sen helpommalla tavalla, niin kauan se on hyväksyttävissä. Ehkä rakennussuunnittelussa ei pysty samalla tavalla improvisoimaan asennuksia, mutta talotekniikan asennuksissa pystyy. Eli talotekniikkasuunnittelijan pitää miettiä myös metrimääriä silloin, kun rakentaa, koska asentaja haluaa tietysti minimoida sen oman työmääränsä. Ja erityisesti talotekniikassa asennussuunnittelu ja detaljointi jää työmaalle. Mutta kyllä tässä on myös rakennesuunnittelussa aika paljon tekemistä. Tässä oli Rampollin kohde 2014-2017 Ruotsissa Skanskalin pääurakoilla. Siellä tehtiin huomattavasti normaalia yksityiskohtaisempi valmennus Teklassa ja pystyttiin esivalmistamaan kaikki rautaterniput, joka vähensi 3 rautusryhmästä 18 kuukauden ajalta 2 rautusryhmään 12 kuukauden ajalta. Aikataulu lyheni 1,5 vuotta ja resurssit pieneni. Skanska sai hirveästi hyötyä ja kustannussäästöjä ja Rampolle meni pitkäksi, jolloin palattiin vanhaa, ei tehty toista kertaa. Eli meillä on aika paljon tämmöisiä ansoja tässä prosessissa, että olisi järkevää käyttää enemmän tunteja suunnitteluun, jotta saataisiin parempi lopputulos. Mutta tilaaja on tottunut ja kaikki urakoitsijat on tottunut siihen, että meillä on hankintapaketti ja sitten jokaiseen hankintaan pitää saada minimihinta. Ja silloin tietysti ainoa, millä pystyy kilpailemaan, on se, että joku laitetaan kokemattomampia suunnittelijoita, jotenkin pärjätään niillä, tai sitten tarjotaan minimisuoritus. Eli tätä yritetään nyt sen tilaajan päässä pohtia uudestaan, että me pitäisi suunnitella enemmän eikä vähemmän, ja poistaa sellaisia turhia lisäarvoa tuottamattomia suunnittelutehtäviä ja lisätä sitä tehtäviä, mitkä on tarpeellisia. Allianssihankkeessa tietysti päästään tähän Suomessakin tänä päivänä, koska siellä kaikki ajattelee, että jos on järkevää suunnitteluvaiheessa lisätä tunteja, sitä lisätään, jos saadaan säästettyä työmaalta. Mutta normaalihankkeessa tilaaja tilaa suunnittelu ja sitä ei kiinnostaisi Skanskan kustannukset pätkääkään, että kuinka paljon Skanska tekee voittoa. Eli heti kun meillä on tämmöinen kiinteä hintainen urakka siellä, niin silloin tuottavuuden kehittämisen voi unohtaa. Ja sitten meillä esivalmistusaste on liian pieni, eli kun mennään tarkemmalle tasolle, niin pystytään esivalmistamaan. Suomessa tietysti ehkä rakennussuunnittelijoille elementtiasennus on tietysti semmoinen, mitä lähes aina tehdään Suomessa. Täällä on niin talotekniikan puolella putket ja räkit ja moduulit, niitä käytetään vielä aivan liian vähän. Ja sitten esimerkiksi väliseinät, DPR Construction on perustanut tehtaan tuonne Arizona, joka esivalmistaa väliseinä, ja sinne laitetaan kaikki sähköt ja putkitukset ja kaikki sinne väliseinä elementin sisään. Sitten laserkeilla on rungon, eli lähtötilanteeseen työmaalla tekee juuri oikeisiin mittoihin väliseinä elementit tuonne työmaalle. Ja siitä saa rakennuksen aikataulusta aika iso osa pois, kun kaikki väliseet on valmiiksi varusteltuna tuodaan työmaalla. Nämä ovat aika yksinkertaisia juttuja, mitä moni ei ajattele. Tämmöisellä saatiin kipsilevyasentoja tuottavuutta 20% parannettua. Otti kaikki nuo olennaiset tiedot, mitä ne tarvii, ja pisti yhteen kuvaan. Sen sijaan joutui päättelemään niin useista suunnitelmasta. Eli me tarvittaisiin työryhmäkohtaisia suunnitelmia, jotka auttaa sen työryhmän tuottavuutta. Meillä löydettiin rautatusurakoitsija työmaalta, joka teki itse. Se otti rakennesuunnitelmat ja sitten se itse
kehitti niitä suunnitelmia eteenpäin, oli omia suunnittelijoita. Ja ne värikohdas ja teki sen helposti asetettavaksi ja sai sille kilpailuetuun. Mutta tämmöistä pitäisi tehdä joka linja. Koko ajan mietittäisiin, mikä on sille asentajalle helpoin tapa saada asioita asennettua. Tuossa tehtiin Hiitolatikin 2020 diplomityö tuosta asentajalähtöisyydestä rakennesuunnittelussa. Mustavalkoiskuvista värillisiin kuviin, havainnollistavia asennuskuvia. Ja tietysti raunotusten mallina, mitä on mahdollista jo pitkiä, että sitä aina vähän tehdään. Helpottaa huomattavasti. Se löytyy Viitolan työ, löytyy verkostossa kiinnostaa. Nämä on aika simppeleitä juttuja. Mä sitä ihmetellyt, että miksi väriä ei käytetä. Ilmeisesti tulostus on niiden suurin ongelma. Tehota väriprinttejä ottaa. Ja varmaan siellä saa tulostuskustannusta vähennettyä, että jos ajattelee, että joku hyöty siitä väreistä pystyisi hahmottamaan paremmin ja suunnitelma tekisi vähemmän virheitä ja nopeammin. Ja onko se tulostuskustannus kuitenkaan se määrävä tekijä? Tämmöisiä pitäisi kaikkia niin kriittisesti ajatella. Eli ei ole mitään ongelmaa, jos tilataan toteutus- ja esivalmistuskelpoiset suunnitelmat ja ymmärretään vaan, mitä se asettaja tarvitsee. Otetaan aika asettajan mukaan suunnitteluprosessi, niin kyllä kaikki niitä osaa tehdä. Eli kysymys on enemmänkin tämmöinen tehtäväluettelohaaste. Ei ole totuttu tilaamaan tämmöisiä tehtäviä, eikä ymmärretä, että mitä kaikkia hyötyä näistä on. Ja sitten se on prosessihaaste. Eli meillä on urakoitsija yleensä aika myöhässä vaiheessa, tulee mukaan ja suunnittelijat aikaisessa vaiheessa, niin ei kohtaa. Ehkä ei ole riittävästi käytetty aikaa siihen, että ymmärretään, mitä se asettaja tarvii. Olemassa olevan työkalulla me ollaan nyt toteutuskelpoisia talotekniikkasuunnitelmia tehty. Mä tiedän, että rakennesuunnitelmia voi tehdä myöskin esimerkiksi teknotyökaluilla. Varmasti teknologia mahdollistaa sen, että asennettavia suunnitelmia voi tehdä, mutta sitten tietysti automaatio tulee jatkossa ehkä auttamaan sitä, että näihin menisi vähemmän tunteja näihin tärkeisiin tehtäviin. Saadaanko meidän suurin piirtein samalla tuntimäärällä, jos poistetaan turhia tehtäviä, niin tehtyä huomattavasti asennettavammat suunnitelmat, jos myös visuaalisesti selkeä. Sitten meillä on detaljointia rakennesuunnittelussa. Ja elementtisuunnitteluun anna sitä detaljointia. Mutta semmoinen puuttuu lähes kaikilta muilta asenlajilta. Teräsrakenteessa, lasiseinissä, keittiössäkin on detaljointia. Meillä on aika monta työlajia, eli väliseinät ja talotekniikkat erityisesti. Jotain detaljoja ollenkaan, vaan ne improvisoivat työmaalla ne detaljit. Käytetään jotain geneerisiä osia, mitä ei voi ostaa kaupasta. Ja sen takia improvisoidaan liikaa työmaalla. Pitäisi ottaa asentajia mukaan suunnitteluprosessiin. Me ollaan pohdittu sitä, että pitäisikö suunnittelija alkaa palkkaamaan asentajia, pitäisikö asentajien kanssa pohtia työehtosopimuksia, että siellä ehkä sen jälkeen, kun on riittävän pitkään työmaalla, niin siirtyykin henkilö suunnittelun puolelle. Se on se jenkkimalli esimerkiksi, missä sen jälkeen, kun on parikymmentä vuotta ollut työmaalla ja improvisoinut joka mahdollisen jutun, niin osaa suunnitella aika hyvin asentajalle, että jollain detaljoja, että yleensä tulee sitä työmaalta pitkän kokemuksen kautta. Ja sillä tavalla saa suunnittelutoimistoon sitä asennusosaamista. Toinen vaihtoehto tietysti, että suunnittelijat opettelee detaljointia, niin siitä tulee se kysymys, että onko tämä sitä kiinnostavaa työtä sen suunnittelijalle. 20 minuuttia aikaa. Joo. Okei. Hyvä. Ja kukaan maksaa? Eli PIM-koordinaatti ilman tarvittavaa tarkoitustasoa ei riitä, vaan täytyy pohtia sitä sisältöä. Tästä uudesta suunnitteluprosessista on tulossa kohta varmaan pari seuraavan kuukauden loppuraportti. Meillä oli 15 henkilöä eri yrityksistä ja pohdittiin, että miten tämä voisi mennä. Me siirryttiin miettimään tätä PDU-hankkeessa ja otettiin kouluhankkeen, koska se on aika monimutkainen, siinä on monesti aika haastavia
juttuja yleensä suunnittelijat ei tee niissä rahaa eikä urakoitsijat. Ja tilanne on tyytymättömiä. Sen takia otettiin kouluhanke esimerkiksi. Kartoitettiin nykyprosessihaasteita. Niitä liittyy aika paljon. Ne on varmaan aika monen tyyppisessä samat haasteet. Enkä käy niitä yksityiskohtaisemmin läpi. Tässä peruslähtökohta oli se, että pohditaan niin uudestaan. Ja erityisesti talotekniikkaan tuli muutoksia tuossa, että ei kannata tehdä sitä piikkiä, että suunnitellaan talotekniikka kahteen kertaan, vaan tehdään hankinta jollakin karkeammilla suunnitelmilla ja lasketaan sieltä vääriä. Ja sen jälkeen urakoitsija osallistuu tuohon aluejakoon ja detaljointiin. Ja tulevaisuuden suunnitelmassa pitäisi valmistaa, että kaikki rakennussuunnitelmat niillä tuotteilla ja materiaaleilla, jotka myös rakennetaan rakentamisvaiheessa. Suunnitelmat on tietokannassa koneluettavassa muodossa, työ ja materiaali on erotettavissa. Hankintajärjestelmä voi tehdä automaattisesti tilauksia ja kotiinkutsuja. Ja suunnittelutiedolla voi lisätä esivalmistusastetta ja lopputuloksen syntyy tarkka osa ja määrä luettava ylläpitoa. Detaalisuunnittelussa on rakennussuunnittelijan rooli on tietysti aika iso, koska me reikäkierrot tehdään yhteistoiminnassa pikkuunissa, mutta rakennussuunnittelija toimittaa reikäohjeet tote-suunnittelijoille etukäteen, vetää reikäkierron aloituspalaveria ja sitten uutena vaiheena tuo detaljointi kaikille suunnittelualoille. Mutta esimerkiksi reikäkierto, että nyt käytetään reikäkiertoa eteenpäin muutaman viikon välein per suunnittelualaa, niin sinä saa 10 viikkoa kulumaan päivän tai muutaman päivän työhön. Se on ihan no-brainer, että se kannattaa aina tehdä pikkuhuomissa ja rakennussuunnitteluun liittyen. Ja nyt ilmeisesti pitäisi lopettaa. Meillä on nyt hyvä, lähtökohtaisesti kaikki oli samaa mieltä, että minkälaisia juttuja pitäisi tulevaisuudessa tehdä, mutta nyt pitäisi pohtia, että miten näitä juttuja saisi käytäntöön. Ja näitä nyt viedään varmaan tuotteidenhallintaa viedään jo paljon rakennusteollisuudessa RT:ssä ja muualla, mutta tämä suunnitteluprosessi 2.0 pitäisi ottaa nyt Raklia, Skollia ja muut liitot viemään eteenpäin, jotta saataisiin järkevämpiä tehtäviä hankittua suunnittelijoita, jotka tekisivät myös sitä urakoitsijan työtä. Kiitoksia.